Tikkulan judokat on hieno judon tavaratalo ja meillä on 400 harrastajaa, 25 eri ryhmää. Lapsista senioreihin. Päästään niinku löysäksi, sitten niinku kiristetään ja yhdistetään ne kummat kielat alta. Se on semmonen niinku... Kun se on tässä näin, niin siihen ei kaveri välttämättä voi mitenkään. Sitten nekin. Mikä on judossa parasta? Tällä hetkellä jos miettii niin kansainvälinen laji ja sitten oikeastaan se porukka mitä tätä judoa tekee. Kuinka usein te treenaatte? 3 kertaa viikossa. Maanantaista Tampereen. Mikä on meininki muuta? Täysillä. Äijän keto niin sanotusti. Tiukka pressi on. Japanilaista sanaa suomeksi ja niin poispäin. Ei ne sitä voi saada sieltä YouTubesta. Mua säälittää, että siis ne ei voi, kukaan ei voi oppia judoa. Mikä judossa on kivointa? Se on, että painitaan. Okei. Ja täällä on kypäräkeikkoja. Onko judo kivaa? Joo. Mikäs siinä on kaikkein kivointa? Mun mielestä heitot. Mitä kamppailu on? Nappio. Vähän niinku tappelua. Vähän niinku tappelua, mut millä erotuksella? Pitää saada. Siinä ei saatu. Joo, mikä toinen? Siitä pitää kaata. Ettei potki. Ei potki, niin. Eikä saa lyödä. Joo, ei, ja. Eikö tää kaata? Saa kampata. Eikö Mutta se tehdään ystävien kesken. Minä ja Tuomas ollaan ystäviä, hei. Me sovitaan, että me kamppaillaan. Me ei oikeesti tapella. Joo, voitte nousta takaisin. Se sujahtaa pintaan. Ja uudestaan. Ai. Ja vielä kerran. Eri suuntaan. Ja toiseen suuntaan. Ja vielä kerran. Ja uudestaan. Joo. Mikä judossa on kivaa? No, painiminen. En tiedä. Sama. Mikä? Sama heitot. Okay. Tervetuloa. Maailma, jotta sampaa. Heippa! Hyvä frendi sä oot. Tänne kylkeen. Ja tämä tonne. Ja tuo Ville. No niin. Hyvä. Sillä, että nyt on saat Jukan pidettyä oikein. No niin, nyt. On ja pysyy. Kuuntele. Nyt. Käänny mahalleen. Sinä. Pidä kiinni kaverista, käänny mahalleen.
Halle. Ja istut siinä niinku Honkkasen katamassa istut. No. Näin. Ja käsi täällä vielä. Leppu sinne kainaloon kunnolla. Istu kainaloon. Joo, istu kainaloon. Näin päin. Euro menee lasten judon kehittämiseen 4 seurassa. Kipsikappi on niin sanottu ensikilpailu, joka järjestetään seuran jäsenille. Ja meillä on 6-vuotiaasta tuonne 10-vuotiaaseen ottelijoita. Paljon täällä on porukka? Porukkaa meillä on 30-40 per kappi ja me järjestetään 4 kappia vuodessa. No niin, jokainen liikkuu siitä, ei jäädä sinne sidottaa, vaan sit toiseen pitää. Meillä on Tikkurilla judokoiden kevätriaho. Me ollaan vuosittain järjestetty tämmönen aina meidän seuran lapsille ja nuorille. Eli nuoret pitää siellä rasteja ja lapset siellä kokeilee omia rajojaan. Me tarjotaan samalla täällä lapsille ja heidän vanhemmilleen mukava ilta. Tarjotaan vähän paistettua makkaraa, mehua, kahvia ja vähän karkkiakin. Pidetään täällä tämmöistä yhteistä mukavaa. Sanotaanko, että tuuraa välillä Turusen Juhaa myös pikkulasten ohjaajana vieläkin. Hän on täällä tänään, hän on Pekka Väyrynen.